Moro vaan taas kaikille, se on Syro täällä. Ja tänään pelataan Overwatch Sims, tulee vähän erikoisempi jakso. Nimittäin tänään me testataan Overwatch Storm Rising uutta eventtiä. Mä olisin voinut odottaa, kun tää kuvataan nyt illalla. Huomiseen. Että se kuulostaisi varmaan vähän virkeämmältä ja paremmalta, kun mä voisin puhua vähän kovemmin. Et sori siitä, jos jotain häiritsee. Mut mä en vaan jaksa odottaa. Mä otin tätä koko päivän. Eli me saadaan niinku normaalistikin yksi lootboxi. Tää on siistin näköinen tää mapa. Sitten me saatiin uusi career profile kuvaa uuden eventin Archives 2019. Siistin näköinen, otetaan totta kai käyttöön. Tän videon lopussa mä tuun avaamaan ton yhden lootboxin luultavasti ainakin. Reward 2. Mennähän. Okei. Okay. Tuolla on All Heroes ja Story, niistä kummastakin saa erikseen. Todellakin vedetään ekana storia. Vedetään ihan normaalilla. Nyt lähtee. Onko sitä voisi ottaa traceri? Noniin. Tämä on se auto, millä maksimiljoon menee tämä. I'm on it. Remember, we need Maximilian alive. He's our only good lead on talent. I'm not the one you should worry about. Aika swag. He's gone. Don't worry, he won't get far on foot. Don't get cocky. That storm is getting close. Maximilian is as resourceful as they get. I trust you. Just try not to blow up anything else. Ha, no promises. No niin, mä todellakin haluan Tracer, jos sillä olisi vielä se mopo. Mä haluan ihan huviksen katsoa. Varmuuden vuoksi, koska se on siistein juttu, mitä tässä nyt ainakin trailerin perusteella aluksi oli. Vähän pettymys, jos sitä ei tässä pelissä ole, mutta toisaalta kun miettii, niin on se varmaan vähän hankala tehdä semmonen mopo tähän peliin.
Racerillinen on mukava vettää, varsinkin ultille, jos tulee monta Enforceria tai tälle. Katsotaan miten tää pärjää, kun siinä trailerissa näkyy se iso hemma, mikä oli ihan hito ärsyttävä. Joo, sanoin jo tässä vaiheessa, että laittakaa ihmeessä kommenttia, ideoita, että mistä pelistä esim. Mun pitäisi tehdä videoita tai... Suunnilleen ihan mitä vaan, mä katon ne kaikki ideat, mutta mä en välttämättä kaikkia kuitenkaan ota. Yllättäen. Siinä se on. Eihän toi vedä mitään damagea tuo. Tää tulee ole se vaikea kohta näitten kanssa. Kun eihän tää kuole kato mitenkään. Tää on niinku Bastion ja Reinhardt samassa kasassa, niin. Ei hitto. Noin. Sillä isommallakaan. Ai niinku se mun granaatti vettää itteni damagee. Toi oli ihan tyhmästi tehty. Kun se lähti mun päälle, niin miksi mä heitän silloin siihen pommi? Kun se räjättää mut. Se mun oma pommini. Välillä kun ei ajattele. Onko tullut semmonen iso tyyppi vai tuleeks nyt enää? Mä just kerkesin sanoa. Nää on vaan niin ärsyttäviä. Varsinkin jos tulisi vielä enemmän näitä. Tai jotain muita tyyppejä. Siinä on pari esimerkkiä. Juu. Sitten mitä? Ai se päättyi tähän. Mä räjäytettiin sen että ovi. Rip. Go in somewhere, Max. Is this really necessary? Surely we can make some kind of deal. You are in no position to negotiate. You're coming with us. And skippa. We know all about you and your associates. Oh, I have many associates. Perhaps it's not clear what I have to offer. My resources are quite substantial. Let me ask, what might you be in the market for? An introduction. Ah, and who is it you would like to meet? Jatkuks tää vai mitä? The world doesn't understand. Doomfisti. Like us. I respect what you are trying to accomplish. You fight for your kind. It's noble and doomed to fail, but with Talon's help, that can change. You have my attention. Kuka hitto toi on? Ei niinku kerro mitään tästä. Okei. Tää oli tässä, mutta tää video ei loputtu kuitenkaan tähän. Nimittäin mä aion vielä näyttää teille kaikki ne uudet skinit. Mulla ei ole todellakaan varaa ostaa niitä tai mitään. Mut mä ostan yhden skinin.
Tämä on säästellyt vähän se. Otapa tuosta. Meillä on Junkratille, Sharkus, Skinny. Nää on ton Maximilian kasinon jotain tyyppejä. Kuulemma. En kyllä mun mielestä muuten oikein kävisi tähän periaatteessa tarinaan, mikä tässä Retributionissa on, koska tässä ei tuu random skinejä. Ihan hieno tää Wrecking Ball, mä dikkaan tästä ihan hitosti. No tää on just tämmönen niinku me. En oikein edes tykkää. Sitten tulee tämmönen tosi siisti Ash-skini, missä tää Bob on ihan hirmu hieno. Asekki on ihan nice. Mut sit tää dynamiitti ihan paras laukku. Sitten tää, mikä mun mielestä on ehkä jopa hienoin skini. Niin tää taloni skini tälle baptistelle. Tämä tuu ehdottomasti hankkimaan. Jos mä en saa tää lootboxeista. Sitten on siisti tämmönen bastion skini. Gwishin. En pelaa bastionia ite, niin se ei hirveesti kiinnosta. Hieno on. Sitten tulee Macrin, minkälainen se oli nuorena, kun se oli vielä rikollinen, eikä missään Blackwatchista tai mitään. Mä tykkään tästä skinistä tosi paljon. Tää olisi kiva saada sen perus Blackwatch-skinin lisäksi. Sitten Moiran Scientist-skini. Tää on semmonen niinku, että tää käy tähän järkeen. Mä en hirveästi tykkää tästä skinistä. Niinku eventtiä kattoen se on hyvä. Ja Jax Morrisonin tämmönen siisti sotilaskini. Tai se Jack Morrison, niin ton Soldier 76. Sitten Victory Pose, näitä mä en oo nähnyt yhtään. Mä näin kaikki skinit jo aiemmin. Miksi tuolla on tommonen hymy? Mä rupesin vähän miettimään, onko tääkin joku meemiutska. En tiedä. Ihan hieno oli. Tääkin on tämmönen ylistävä, tosi hieno Victory Pose. Tää on ehdottomasti ehkä mun lemppari jopa. Ja tääkin on tosi siisti Jenietan skini. Mä ihmettelin sitä, että Jenietalle ei tullut mitään tommosta niinku robottiskinia, vai onko niistä tulossa jotkut omat hahmot. Sitten on Ashelle tämmönen oma vähän kummallinen mun mielestä. Tää on siisti. Tää sopii todella todella hyvin tähän eventtiin mun mielestä. Sitten on tämmönen ihan okei. Sitten on näitä, mitkä on kaikille. Joku Tempest Achievement, joku Big Plans. Okei. Kaikenlaisia achievementteja. Tää on siisti. Okei. Joo, nää on niitä komppisiisoneita, vaan nää ei liity eventtiin isommin. Näistä mä tiedän yhden tämän. Se ei näy niin hyvin, kun mulla... Mä laitan sen peruskinin sille myöhemmin, koska toi on meemi. 10 vuotta vanha, mutta kuitenkin. Sitten nämä. Toi oli vähän jotenkin jännä. Hyvät refut. Toi on hieno. Sitten. Miltä tää näyttää peruskinille? Sen pitäisi ainakin olla surullinen. Joo. Toi on paras. Toi on ihan helposti paras tolla. Mutta nyt se, minkä mä oon halunnut ostaa. Tälle tää talon skini. Kyllä. Ai että mä oon niin halunnut Doomfistille lähiaikoina jonkun hyvän skinin, koska mä oon pelannut sitä enemmän. Miltäköhän kultainen ase muuten sille näyttää, missä se on tuossa. Ihan se, mä en hirveästi tykkää kultaista ja valkoista yhdistyksestä. Pitäisikö mä vielä kokeilla tuota skiniä? Vähän sen tässä All Heroes co-opissa. Ihan normaalissa.
Joo, löytyy vähän nopeasti. Mä olisin muuten kattonut, että saatiinko me achievementtia, kun me vedettiin se normal. Ai saakeli, tää näyttää siistiltä. Tähän kun tää on normal, niin ei tarvii hirveesti mitään, kunhan yksi hiileri suunnilleen. Kyllä se joku tankki olisi hyvä. Koska no se... tai ne isot botit. Meillä ei yhtään hiileri. Eli me tullaan ole kusessa. Vitsi, tää on siisti. Joo, tää on ihan helposti mun lempariskini. Mun yhdellä kaverilla on tällä nimittäin se... Anniversary Formal skini. Mä luulin, että se on ihan hito hieno ja reilusti hieno, mutta sit kun mä testasin sitä, niin ei se ollut niin hieno. Eiköhän avata nää lootboxit, koska mä en jaksa säästellä näitä mihinkään. Ensimmäinen. Come on. Niin huono kuin olla ja voi. Mä saatiin tää videomakeri uusi. Victory Posse. Mikä on ihan sairaan siisti. En laita. Smells like victory. Uusi. Come on, nyt jotain. Taas vaan sinistä. Glitchantukohan tää vähän se. Mä veikkaan, että tää taisi vähän glitchantu toi, kun ei vittu. Oi, nyt mä saatiin tää booppi tälle. Kyllä. Okei. Okay. Tuosta. Noin. Okei, okay, no niin. Please. Oh, yes! Oh. Mun on pakko käydä näyttämässä teille tää skinin, että... Nyt nopeasti treeningiä. Tää on ihan helposti paras bastionskini. Katso sitä asetta! Ui jumaa. Ei hitto. Tää on tälle niinku kierumuralla jo alussa. Tää on silleen siisti tää minikani. Teki tässä ihan huikeen homman. Tääkin on siisti. Oota, miltä tää näyttää tälle ulospäin? Tää on aivan sairaan siisti. Tuossa on vielä tommoset terät periaatteessa päässä. Sitten. Mitä? Kunnon kanuuna. Tällä jos jollain tuntuu, että saa tappoja hyvin. Eiköhän se ollut tällä kertaa tässä. Muistakaa jättää tykkäys tälle videolle, jos piditte. Mä ainakin pidin tehdä tätä kuvaa. Tätä on aivan mahtava tää eventti. Tilatkaa, jos te on vielä tilannut. Ja tosiaan laittakaa sitä kommenttia sinne alas. Ja kertokaa mulle, mitä teidän mielestä mun pitäisi tehdä. Mä saatan yrittää ensi videossa jo jatkaa tätä. Niinku jotain legendary modea ja tälleen. Mut nähdään tulevissa videoissa. Se oli hyrä täällä. Moro!